Ui vittu. Kele! Siellä pääset Eppu tän palaa kerralla. Me käy kattoo, mut myö autetaan jos tarvitaan, tuu vaan. Oota! Mä otan tän parkki. Tuu vaan. Me luulee, että se kuule tulee, jos pääset vaan tähän päälle ja tuot sen pyörän koneella sit. Pitäis saada tota jalkajarrua. No joo, tai pidet kytkimellä sen paikalla. Pääset mä tosta? No se olisi kyllä jo liian nössä. Onko näin? Oh, me kuvaan koko ajan. Jos sä menet siitä, niin se on ainut mitä me julkaisen tästä reissusta. Ei paineita. No eikö se tosta? Ei, mut muistatko mitä sä juttelit siitä, että kun toista jalkaa maahan, jos sä pääset tähän seisomaan. Se on tosi pieni pompsautus. Mä voin tulla tota. Ja me voin myös varmistaa. Toi ihan kiipeä tosta. Vittu. Toi ihan kiipeä tosta kun tulee vaan. Mä jää kytkintä, jos mä enää keulin.
No. Se olisi paha. Jaha. Ei se noin helppoa oikeesti. Kapea ränni. Pitäis vähän tehdä metsuri hommi. Toi on toi ekan pikkukuusen väli jo sellanen, et siihen jää tapist kiinni. Riitä tähän. On, mutta... Eikö se Nikokin vasta jutellut, että ei meillä ennen mitään ekstremeä ollut, että... Tää oli vaan enduro. Vähän on kaponen rako. Mä se olis paha. Brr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 r
yleisötiellä. Renkaan tonne isoo kiveä, sit taittanut tohon. No se kieltämättä jyrkemmältä nyt näyttää kuin mun mielikuvissa äsken. Meniks Niko tosta suoraan? Joo, mutta se ei ihan tähän suuntaan, niin se ei riittänyt. Mä mietin, että jos sais takasen tohon, sitten sinne kantojen suunta. No niinku tossa ei mahu kääntää. Sometetaan. Huh? Hyvä paikka somettaa. Niko on nyt sen rauhallinen piirissä. Mihin sä oikein sometat? Vaan rataryhmä. Tää näyttää paljon helpommalta kuin tää on. Mä joskus Nikon videoita toitte Jeremiaksen kanssa silloin se yhden sunnuntai. Mä katoin tätä videota. No ei tossa saatana mitään. Kun ei ne videot kyllä vittu. Niko! Käännä keulaa oikeelle! Tuu sinne missä sun jalat on ja savua vähemmän! Me yrittäisin sinne oikeeseen reunaan siitä. Vittu kun osais ajaa. Ei musta tunnu yhtään siltä. Irtaa muuten nyt yhden solkena. Jaha, se on pensaa. No se on kyllä vähän ongelmallista.